Liitteessä. Well, Janne, is it? How you feeling? Well, Janne, how you feeling? Great! Kokoais! Nyt vaan keep on rolling sen kanssa. Hyvä, yeah! Ja meillä on kameramies Panu. No näytä se kauniit poikamasta tästä. Ei vittu tapasee, minkä se äsken. Syvällä sydämestä kumpuavalla tarkoituksella. Ei vittu. Piippuun luvasin. Se pitää laittaa joku papukaija ääni tähän meidän kameraan sitten. Hei, anna olla. Noniin, sitten. Niin. Menee keskittäis puolipäivää. Meillä on 91 minuuttia aikaa kuvata. Niin. Oh. Kerrohan Janne meille mitä sä teet just nyt. Tää ollaan alutaan jo pallolle. Tänne sisähuoneelle. Ja nyt jos minä heilaa, niin se on. Noniin, 2 kameraa, 2 GPS:ää, hullun tuuria. And learn. Do not open. And exit. Ajatus on tärkeämpi kuin toteutus meidän projekteissa. Helium and the ball. Finlandia has staying, ei meni ihan niinku Strömsössä. In Jannes Finland. Right. Tuleeko me sit GoPron tarrasta kuvaa Jannesta Pannun vierellä? Panu. Oota, mie kuvaa samalla tätä meidän kuvaajaa. Ja muistakaa lapset, että tätähän pitää kokeilla kotona. Niinku elämää asiaa. Asiasisältöä. Sehän on pallo! Mut melkein pitäis kylällä oikeesti. Toi rupee hankaa toi kädessä. Panu, nyt tuut pitää tänne. Mitä? Let it fly! Woo! Woo! Feelings! Missä se laskuvarjo nyt on? Ei tää oo! Tää? Se tulee sit sukkana, pojat. Siis tuleeko se sukkana oikein? Tulee! Oi vi. Jälkeiset fiilikset. Normipäivä. Ootas nyt missä tää nyt menee. Tai miten kovaa? 2 kilometriä tunnissa. Ei vitti. No nyt nollaa näyttää vielä, se on kato toi äsken. Nytkö se sit jäi? Ei se niinkään jää, se menee vaan koko ajan. Ei se tuonne jää. Ei vittu.
Eikö nyt kun näkee ilman tuota kameraa, niin vittu mikään projekti. Niin. Tää on niinku voitto ihmiskunnalle. Panun kiukuttelu vaan lopetetaan. Ja tälle päivälle Apsi-iltaan Enska 1 tiimi jättää hyvästinsä, kunnes pallo on taas takaisin meille. Sitten on taas täältä rullapelissä joku. Oliks sun näitä antaa mulle sitä? Mitä? Onhan nuo sulle antaa. Oot sieltä videokamera. Mikä sulla on? Minulla on tää. Oot siellä. Videokamera. Vai haluatko se, kumman sä haluat? Ihan hyvä. Mä voin ottaa se videokamera. No ota se videokamera. Ollaan.